Moikkarit, Robin Reutos täällä ja tässä videossa te näette, mulla on kaikki leget tässä. Ja täällä on Nikke. Niin siis me pelataan Wizard Card Challenge. Ja näittekö ton äskeisen intron? Mä oon tehnyt sen eli Nikke. Niin, ja se nyt tehdään tällainen legedekki, paitsi yksi kortti on Wizard, mitä me saadaan pois. No, mut otetaan nyt tällainen legedek eka tähän koittoon. Otetaan nyt Executioner kuitenkin. Executioner. Sitten otetaan Mineri ja mä otan nyt login. Mä en ottanut tällä kerran prinsessi. Ja nyt otetaan tällaisella dekillä tässä alussa. Let's go. Niklaks, mikä sun nimi? Tolla ei olisi vielä, josta pelattu Crowtopia. No haloo tollakaan jo. Mulla oli kaksi, mutta mä myin ne. Niin. Mä teen varmaan Crovi-videon, koska mä en oo tehnyt. Mä oon aika noob. Et joo. Niin. Se tulee Bowler. 6 level on toi, mut mä oon 8 level. What? Okei, sit tulee logi heitä sinne. Okei, meidän Lava Hound hyökkäys. Ei tää on Miner. Okei. Ja mä oon siis tällä Äänet pois. Crowtopiassa. Niin. Okei, Executioner heitetään tuohon keskelle. Mä aina sanon heitetään. Mä heitän kortteja aina. Mä tykkään heitellä. Elevisu tohon. Sitten tulee Knight. Oikeesti. WC-pönttö. Tydy. Mitä? Älkää tiikalla. No niin, heitetään Lava Hound uudestaan. Lava Hound. Lava Hound. Sitten Bandit. Lava Hound. Bandit Draft Challenge. Mut Bandit tyy. Clash Royale. Clash Royale. Log. Clash Royale. Mineri. Clash Royale. Okei, sieltä tulee. Tuleeko tiebä? Siis jatketaan nyt tätä. Mä oon äsken. Siis me jatketaan tätä videoa. Infinite Track on tohon Bandit. Se logi. Logi. Mikä logi? Elevisu. Sitten heitetään Miner. Mä koko ajan sanon heitetään. Mä en heitä mitään. Okei. Pistä tonne toi. Joo, nyt mä sanon pistä. Hyvä. Skissoi keskelle. Bandit. Lava on tonne. Nyt me heitetään Miner. Kyllä teidäkin oikeastaan hyvä on. Joo. Sä voitit. Joo, voitin ihan selvästi. Siis vähän lägää. Kyllä oli lägää. Se Executioner itse asiassa autti sitä aika hyvin. Sieltä. Boom. Okei, meidän dekki on siis tää. Aika hyvän näköinen. Mä vaan pistän lasuriin, koska mun känne on 10 akkuu. 10 akkuu. Ai paljon. 10 prossaa souva. Niin, 10 prossaa. No niin, jatketaan siis. Mennään uuteen battleen tästä challengesta. Okei, meillä on taas tää hyödekki, mitä meillä on aina. Miksi mä sanoin, että meillä on taas tää hyödekki? Koska meillä on tää hyödekki. Okei. En mä tiedä, mä otan pistää Wizardin vaan keskelle tohon. Tulee Goblin Gang. Kaikki minkä käyttää tässä Goblin Gangia. Mä heitän login siihen. Se koitti hiilaa se, mutta se logi kyllä tappaa nyt sen Goblin Gangin. Miten se on Goblin Gang? Electro Wizard. Ja
sieltä. Bändit vois pistää tohon. Meillä on vähän liian paljon legejä kyllä tässä dekissä. Joo, 2 vaan korttia, mitkä ei ole legejä. Okei, toi hyökkäs Mineri vaan siihen. Ja logi. Yeah, log. Okei. Kyllä se veti aika paljon damagea. Tulee Miner. Ja, joo, ei vedä sitä. Okei, bandit. Executioner. Hoitaa banditin aina. Koska tappaa se yhdestä. Okei, siihen kuoli siellä. Mä voin tehdä Krobi-videosta. Vedätte vaikka tälle videolle. Oisko 20 likeä. 20? Niin. 100 likeä. Otetaan tänään 100 likeä. No ei kyllä niin paljon tule. No okei, 20 likeä. Ja sit tulee Growtopia-video. Mä luulen, että sitäkään ei tuo. Ei niin. Mutta otetaan nyt bandit tonne. Sen Miner tonne ihan ylös. Ja sit log. Ja vaan jos olisi pistänyt jotain. Okei, toi torni on niiden. Inferno Dragon sinne. Electro Wizard. Okei, siellä on vaan legendoja. Ja bandit taas. Sitten heitetään Miner. Kuka sanoo heitetään? Okei, joo, ja selvä voitto. Okei, 5-2. Voitettu. Otan Frezest. Toinen Frezest. Okei. Jee, mä sain 5 wizardia. No niin, jatketaan tätä. No niin, meillä on legeä vaan tässä. Missä? Okei, mä en tiedä mitä mä teen. Mä heitän Inferno Dragonia. Executioner. Okei, se tulee toi. Heitän Et sä heitä edelleen. Niin, mutta tää pisti Golemin ja mä pistin hirveästi legeä. Golem maksaa aika paljon. Jes, mä pistin Minerin sinne. Ei, se Miner ei tähdä sitä itse juttua siellä. Antelytica. Toi kuoli. Antelytica. Antelytica. Mutta yksi laita Antelytica. Niin sun keksimää. Ai niin. Että? Kohta heitetään Lava Hound. En ite. Ei, vielä vaan nyt. The Bandit. Antelytica. Mäkin teen jonkun legendekin. Mä teen täys legendekin paitsi Lizard. Okei, Graveyard. No. Mitä? Tuossa oli jollain vitsi. Jollain Japanilla kirjoitettu se. Niin. Se voi olla kirjoitettu sille. Ei tällä Antelytica. ei logiteta, vaan logitetaan. Antelytica. Voi vitsi, mä oon hävinnyt. Tää nubri. Mä voin ihan sittenkin tuon Sparkin ehkä johonkin. Mä en tiedä, miksi mä otin Sparkin. Se on surkea. Johonkin. Oikeesti? No. Mä oon noob. No niin onkin. Sä oot 9 areenaa, sä sanoit, että sä oot noob. Niin onkin. Muista, Jungle Arena. Me ei olla mitään vanhoja tyyppejä. Me ei oltaisi, että ei ole vielä olemassa Jungle Arena. Kyllä Jungle. Ei se on Jungle. Se on Jungle. Arena. Jungle. Mineri. Okei, toi torni on aikodon. Tower is down. Se oli niin lähellä, mutta että se torni ei olisi kuitenkaan ollut done. Mut se oli. Niin. Meillä on enää jotain 30 sekkaa aikaa vetää tää. No. Äkkiä tonne toi.
Jes, mineri. Se on nyt siellä tornilla. Ei, se pistää ton. Ei. Minkä se pisti? Hitsi toi. Minkä? Tarkoitan. Laitaat kuukin. Nyt oikeesti otetaan se torni 4006 sekkaa. 5, 4, 3, 2. 1. No! Miksi et sano 0? Ai. Miksi sä sanoit no, koska sun olisi pitänyt sanoa 0? Okei, kun mä mennä, nyt lähtee. Graveyardi. Plus miners. Plus evisu. Plus visu. Vallegei. Lege. Okei, nyt heitetään Electrovizard keskelle. Heitetään. Robi. Oikeesti. Wizard. Mitä se tekee? Viisauden patsas. No. Ei, mä oon hävinnyt. Jos mä saan Eevisu tuohon, niin mä oon hävinnyt. Mä en oo käyttänyt melkein yhtään niinku mun Wizardia, paitsi kyllä mä niissä alkumatsoissa käytin. Mä en oo käyttänyt yhtään. Tai joo, aika paljonkin. Oliko oli mun eka matsi, mutta mä hävisin sen. Oi. Niinku tässä challenges ei silleen oikees battles Wizardia. Niin. No en mäkään. En mä oikeesti battles. Ei kun mä puhuin kyllä katsojille. Ai niitä katsojista tarvittiin. Tai jonkun golem. Spark. Ei. No, tää kloonas Elite Barbarit, sit se sai mun torniin tosi alas. Tosi. Ai vitsi. On valmis, ylennys. On valmis, ylennys. On valmis, ylennys. On valmis, ylennys. Ihan kohta me saadaan se elevisu sinne. Sitten bändit tohon. Miner. Miner. Niin muuten mä sain siitä varmaan niinku tiedättekin, ette tiedä muuten. Se ei toiminut ylpeästi, niin mä sain mä ostin Legechestiin, niin mä sain sieltä, mikä se oli Inferno Dragoni. Tai mä en ostanut sitä, mä sain se Battlesta Legechestin. Okei. Nyt rila, hei. Hei. Pekka Execution Wizard 2 mineria. Mä logaan ne, koska mulla on logi. Oikeesti mä oon niin done. Deaka teki uuden video. Älä naura haaste. Oliko? Oli. Ei. Tulkoos kyllä. Yes. Tyyppi kokon puhuu. Ei Nikke vaan. Niitä on yksi tyyppi. Mä en tiedä ton nimeä. Se on niitä Selovealle. Ei oo. Kato mä sain influenssa. Mut joo, tää video oli nyt tässä. Ja muistakaa, nyt pistää se 20 likeä, jos te haluatte Growtube-videon. Mä voin tehdä kyllä muutenkin Growtube-videon, mutta edes 20 likeä mä voin tehdä 2 Growtube-videoa. Tai koita saa vielä. Tai opetan teille, miten traalet. Kuka nyt ei osaisi? Mä en osaa, kun mä aloitin sen. Mut joo, ja tää video on nyt tässä. Siis kiitos katsomasta tätä videoa joskus, kun sä ehdit katsoa tätä videoa. Mutta kiitos katsoa tätä videoa. Ja heippa!